Espoo Blues, Teemu Rinkinen, treeni takana tuossa aamu jää, miltäs vaikutti meno? No aika kovaa mentiin tänään, että aika hapoilla rupeaa olemaan tämän viikon jälkeen. Niin, hapoilla on. Mites miten teillä on Nordforsin tuotteet käytössä? Miten sä koet, että saako niistä apua, minkälaista apua saa tällaisilla kovilla viikoilla? No kyllä se huomaa, että kun nyt vetää purkillisen Nordforsen tuohon noin ja jaksaa sitten huomenna paljon paremmin, kun se auttaa palautumaan. Mitäs muuta tuotteet sä käytät noin niin kuin peliin tai treeneihin valmistautumisessa ja sitten siinä suorituksen aikana ja sen jälkeen? No suorituksen aikana ja jälkeen on sitä ekstriimiä vedettävää, että saa suolat kohilleen ja sitten punttien jälkeen ja reenin jälkeen on yleensä strengthiä, että saa vähän voimaa ja pysyy se voimataso ylhäällä. Oletko sä huomannut itse niin minkälaista apua? Sulla on, sähän käytit pelikanssissa useammankin kauden näitä, että minkälaista, ootko huomannut niin jaksamisessa tai vireystilassa minkälaista? Kyllä sen ainakin kovan päivän jälkeen huomaa selkeästi, että aamulla on sellainen pirteempi olo ja paljon paremmin jaksaa sitten taas sähistä. Mites muuten bluesin miehet, tai tiedän, että sielläkin kopissa on muutaman kauden ajan tuotteet ollut käytössä, minkälaista juttua teillä on ollut tai minkälaista palautetta oot kuullut muilta pelaajilta Nordforsin tuotteista? No se Extreme on ainakin se on kova hitti koko jengissä, että kaikki niin kuin vetää sitä pelien aikana ja pelien jälkeen. Että se on kovassa huudossa ainakin. Miten sä huolehdit niin kuin tästä urheilijan ravinnosta, ihan siis perusruokailu ja näin päin pois? Minkälaista kuvia sulla niin kuin on? No tossa reenin jälkeen nyt vedetään noi palautusjuomat naamarista, ajetaan Lahteen, siellä vedetään hyvä lounas ja sitten jossain vaiheessa vedetään vielä vähän päivällistä ja iltapalaista kuuluu tietenkin vielä hommaan. Vedätkö ihan niin kuin suomalaiset perusruokailuna, miten kuin tarkkaan sä mietit, mitä sä suuhun laitat? No me kulutetaan niin paljon tossa jäällä ja näissä reeneissä, sitä ei hirveästi tarvitse miettiä, mutta totta kai se on aina hyvä syödä terveellisesti. Et kuitenkin se tuo kaikki vitamiineja ja kaikki, että se on salaattia siinä ohessa ja muuta. Et kyllä se vähän pitää miettiä kuitenkin. En tiedä, ootko maistanut? Meillä on uusi proteiinipatukka Strengthistä. Otappas tyypit ja anna palautetta, minkälaista. Eli se on meidän ihan Strengthistä niin kuin jatkokehittelytuote. Miten maku? On hyvä makuinen. Miten tuolla yleinen muuten koostumus? Tosi hyvä. Jotkut on yleensä kauhean kovia, tää on tällainen pehmeä. Joo, niin, että ei ole sellaista jauhosta eikä niin kuin kovaa pelkkää mysliä tai jotain vastaavaa. No, tää on tällainen vähän enemmän suklaapatukka tyylinen, että ne on yleensä noissa kovia. Kyllä, ja siinä on kuitenkin mietitty ravintoarvot tosi tarkkaan, että siinä on protskuu hyvin. Ja tää on meidän oma heraproteiini, käy Saksassa, siellä laitetaan patukka kasaan ja tuodaan takaisin. Toimi ollaan kyllä muiltakin saatu hyvä palaute, varmaan niin kuin treenin jälkeen tälleen, jos lähdet ja syöt vasta Lahdessa, niin on hyvä saada kiinteitä. Joo, tää on tosi hyvä tuohon matkoille, täytyy ruveta käyttämään. Ja varmaan sitten vieraspeleissäkin niin kuin vois toimia niin kuin välittömänä välipalana. Kyllä. Hei, kiitoksia Teemu ja oikein paljon tsemppiä loppukauteen. Kiitos paljon.